Se on Suomunti terve. Talvi on tulossa ja tälle takapihalle tulee taas jääkiekkokaukalo. Tämä on 5. tai 6. kerta, kun mä sen rakennan. Ja tällä kertaa mä aion tehdä sitä semmosen tutoriaalivideon, kuinka rakennat hyvän jääkiekkokaukalon takapihalle. Työkaluja, mitä tähän hommaan tarvii. Ehkä tärkein on laser vesivaaka. Sillä me saadaan se reunan pinta siihen, mihin se jäänpinta asettuu, koska jäänpintahan asettuu tietenkin veden mukaan. Niin silmällä on vaikea nähdä semmosia korkeuseroja tuossa pihassa, nurmikossa. Niin tuolla me saadaan tehtyä ne tarkasti. Sitten on pitkä rullamitta. Tää on 30 metriä, se riittää tähän hyvinkin. Tästä tulee noin 15-20 metriä pitkä tällä kertaa tästä meidän kaukalosta. Sitten moskalla hakataan ne aitatolpat kiinni tuohon maahan. Mahdollisesti tarvii myös poravasaran tai iskuporakoneen, jolla pitää tehdä reijät isoilla poratereillä tuohon nurmikkoon, koska nyt on ehtinyt jo routa vähän niin tulla. Viime keväänä kun purin tämän kaukalon pois, niin oli sen verran kaukaa viisas, että numeroin nämä palat. Mikä lauta tulee mihinkin kohtaan. Näin. Tässä on kaukalon syvin kohta. Tässä vettä on semmonen puoli metriä noin. Sitten kun se on laskettu täyteen. Näin. Kaukalon leveyttä täällä rajoittaa tuo kivi ja puu ja pihavalo ja toisella puolella terassi. Tähän mahtuu 5 metriä leveä kaukalo. Leveämpikin olisi hyvä, mutta tänne ei valitettavasti sitä mahu. Mutta tässä mitassa tämä sopii ihan hyvin semmoiseen pienimuotoiseen pelailuun tai sitten varsinkin laukumisharjoitteluun ja muuhun kiekkokäsittelyharjoitteluun. Kaukalo ankkuroidaan maahan tämmöisillä aidan tolopilla. Nämä on vähän turhan pitkiä nämä pisimmät näistä näin, niin mä oon osa rälläköinyt puoleksi, koska routaisen maahan on hirveän vaikea lyödä noita pitkiä. Sen huomaa, että ne monet on aika vääntyneitä. Sitten myöskin nuo puutolpat alkaa olla vähän kärsineen näköisiä, mutta niin kyllä ajaa vielä asiansa. Tämä ei niin hirveän tarkkaa hommaa ottaa kaukalon rakentaminen. Kaikki tämmöiset jää sinne pressu alle piiloon. Niin tässä on vaan muutamia asioita, minkä kanssa kannattaa olla tarkkana, mutta tämä ei ole yksi niistä. Tullaan myöhemmin niihin asioihin. Sitten seuraavaksi katsotaan vaan lauvasta, että mihin kohtaan laitamme seuraavan pylyvään. Ja sehän tulee tuohon. Täällä onkin apumies rälläköinyt noita ajantoloppia vähän lyhyemmäksi. Ja tämä kannattaa melkein tehdä. Viime talvena kävi nimittäin niin, että onnistuin tämän pihavalon kaapeli katkaisemaan tuolla tolopalla. Eli liian syvää ei kannata niitä lyödä, sitä ei mitään hyötyä. No niin, maa on niin jäästä, ilman poraa ei tuu mitään. Tässä on tämmönen halpa kaupan isoin ja pisin pora, mitä sitä löytyy. Ei maksanut monta euroa tämmönen setti. Sitten joku halvin poravasara, tämäkin riittää tähän hommaan ihan täysin.
niin kuin näkyy, niin se oli melkein 20 senttiä tuo rauta jo syvällä. Eli tämä joutuu tekemään nyt kaikille näille reille. Ei säästetty tuota tältäkään vuotta, vaikka näin etuajassa ollaankin. Seuraavaksi uusi työvaihe tälle vuodelle, ihan uusi keksintö. Laitetaan 2.4 tähän. Mulla sattuu olemaan Anoppilan kattoremontista tulleita 2.4 pätkiä, niin sopiikin hyvin tähän näin. Näihin on hyvä sitten ne lauat lyö kiinni. Niin koska uusia käyttö on päivän sana, niin nämä aitatolopan päässä olevat kakkoskakkoset alkaa olla aika huonon näköisiä, niin mukavampi tuollaisen tuoreeseen kakkosnoseen ruuvata kiinni sitten lautoja. No niin, sepä on Suomi nyt taas terve. Pari viikkoa vierähtänyt ja nyt on seuraavaksi ohjelmassa kaukolulaitojen rakentaminen. Tähän käytetään yhtä tärkeää työkalua, eli laserivesivaakaa. Tässä nyt nähdään, miten tämä laaseri piirtää meille kohdat, missä pitää tuon laidan yläreunan olla. Ja tosiaan se näin pitkä tämä kaukalo, niin tämä halvan Bossin laserin valo riittää tänne näyttämään ihan tänne toiseen kulmaan asti, kuinka korkealle tämä laita pitää rakentaa. Eli siitä lähdetään. Eli suomeksi seuraava päivä. Katsotaanpa päivävalossa minkälainen sitä tuli. Tuohon päätyy, ehkä saa yhden lauvan vielä tuohon alas laittaa. Tähän on ruuvit unohtunut pihalle. Muutenhan tää näyttää ihan hyvältä. Tänne reunaan kerääntyy eniten vedenpainetta, niin tämän pitää olla jykevin. Mutta se oikeastaan riittää, että kun se pitää sen jäätymisvaiheessa sen veden sisällä, niin sittenhän se jää siinä oikein kevääseen asti. Nyt seuraavana hommassa on siivoukset, eli ylimääräiset lauat vie pois. Ja sitten enimmät lumeet vois kolata tästä kaukoloalueelta pois. Ja yksi tärkeä homma on tarkistaa, että ei yhtään ruuveja ele laitoja tehdessä on tippunut tänne, koska ne vois puhkaista sen muovikalvon, mikä tähän sitten tulee seuraavaksi levitettyä. Pienet lumeet ei tällä haittaa, mutta kyllä se kannattaa kuitenkin olla mahdollisimman jämäkkä tämä alusta, niin se jää ei sitten sillä jää ontoksi missään vaiheessa sitä, kun se lumi aikanaan painuu tai jopa sullaa sitä alta pois. Niin kyllä tästä voi nämä vähät lumeet kolata pekin. No niin, tänään on suuri päivä. The day of the day, voisi joku sanoa.
Eli tänään on kaukolon täyttöpäivä. Se täytetään vedellä ja odotetaan pari päivää, että jäätyy. Riippuu tietenkin keleistä. Nyt on muutama aste pakkasta, tietenkin yöllä menee vähän kylmemmäksi, mutta se riittää. Mutta odotetaan, että 3-4 päivää ehkä, niin se on läpi asti jäätynyt. Ja sen pitää olla sen altaa ihan pohjaan asti jäätynyt, niin kuin sinne voi mennä. Seuraavaksi hommassa on aumakalvon levitys sinne. Eli tää on tämmöistä maatalousmuovia. Aumakalvoa, Rani-merkkistä. Tämä on, olikin tää nyt 8 metriä leveä. Tää on tarpeettoman leveä mun käyttöön. Näitä olisi ollut, se kapeus olisi ollut 6 metriä, se olisi riittänyt mulle. Mutta hankkijalta ostin ja siellä täällä Kempelin hankkijalla ei ollut sitä kapeampaa, niin mä otin tää leveämmän. Ei se haittaa mitään, se pystyy rullaamaan sen ylimääräisen osan, mikä sitä jää, se 3 metriä, niin semmoiseksi pieneksi, ei se haittaa mitään se jää lumeen alle talveksi. Tää aumakalvo tosiaan, tää käytetäänkö maataloushommissa, säädetään jotakin rehua sun muuta tämän kalvo sisään. Niin tää on varsin kestävää, täysin veenpitävää. Tää maksaa tämä rulla 77 €. Ja tässä pitkuutta on reilusti enemmän kuin mitä mulla tarvitsisi tähän ollakaan. Oli tää joku parikymmentä metriä tuon pittuus. Ja tosiaan, mä oon näitä aika monena vuonna tehnyt, niin pressu ei käy, kevyt peite ei käy. No semmonen pressu, mikä on niin täysin veenpitävä, niin se käy, mutta niissä rajoituksissa tulee sitten se pittuus. Että se on muistaakseni 6 × 12 metriä se iso, mitä tahtoo mistään saada, niin se on kaukoloksi aika pieni. Paljon jopa 10 metriä. Niin tämä aumakalvo, se mullisti tämän kaukolon teko business-homman. Eli nyt pystyy tekemään niin ison kaukolon kuin haluaa. Ja mulla se on niin iso kuin tähän pihaan mahtuu. Isompaa ei mahu. Okei, nyt mä alan pojan kanssa vetämään sen aumakalvon tähän leviäksi. Niin kuin nyt näkyy, niin mulla on tämmönen työmaalle käytettävä LED-kaapeli, joka pitäisi olla ihan veden kestävä, veden pitävä, niin laitan tämmösen tähän kaukolon sisään. Tämä on ensimmäinen vuosi, kun mä teen sen. En ole tää kokeillut aikaisemmin, mutta mä uskon, että se pitäisi toimia ihan hyvin. Ainut mikä siinä vähän askarruttaa, niin kun se jää vähän niinku liikkuu ja elää, saattaa halkeilla, niin että katkaiseeko se jossakin vaiheessa tuon ledin sitten siellä jää sisässä. No, se jää nähtäväksi. Mutta siitä tulee kyllä aika hienon näköinen, jos se homma onnistuu. Nyt pitää vähän kirkkaalla teipeillä laittaa noita ledikaapeleita vielä paremmin paikalle ja sitten alkaakin täyttää.
Okei, valokaapelit on nyt teipattu kiinni tuohon altaan pohjaan. Sillä että toivotaan, että se ei lähde kellumaan, kun se alkaa täyttää. Jos se alkaa kellumaan, niin se on iso ongelma. Sitten mun pitää varmaan repiä koko kaapelit pois. Koska se tarkoittaa, että ne tulisi siihen jään pintaan. Jep. Seuraava vaihe onkin täyttö. Näin. Pikkuhiljaa täyttyy. Ei lähde kellumaan. No niin, se alkaisi olla lähes riittävän täynnä. Tässä mulla on matalin kohta, niin siinä on vettä noin 5 senttiä. Tulukoon siihen vielä ehkä sentti lisää. Tuolla on hanaa vielä auki, mutta aika hyvältä tää alkaa näyttää. Tuossa vähän säikähä, että onko mulla tullut joku vuoto tähän muoviin, kun tuolla kauemmassa kulmassa oli tuo ulkopuolella nurmi märkä, mutta sitten kun mä vähän mietiskelin, niin sehän on siitä johtuu, että se oli vähän lunta tässä tämän kaukolon pohjan alla. Ja nyt kun siihen laskettiin tätä muutama asteista vettä, muutama 1000 litraa, niin sehän tietenkin sulattaa sen lumeen ja se kulkeutuu se sulanut lumi tonne kaukolon ulkopuolelle. Tää on vähän märkä joka puolella tätä ympäri kaukaloa. Se kuuluu ihan asiaan. Ja tosiaan muutamia nyrkkisääntöjä. Joka vuosi uusi muovi. Sä et voi sitä vanhaa muovia laittaa. Siinä voi olla pieniä reikiä. Se voi tuntua houkuttelevalta säästää se 77 € joka vuosi. Mutta siinä käy sillä tavalla, että jos siinä on pieni vuoto, niin se jäätyy ensin pinnasta hyvin. Se pikkuhiljaa vuotaa se jäätymätön vesi sieltä sen jääkannen alta. Se jää ontoksi. Ja sitä ei oikein ikinä voi paikata, koska jos sä lasket vettä sinne, niin se jääkansi nousee irti ja jää kellumaan siihen. Ja se kuitenkin se vesi häviää sitä samasta reiästä, mistä se alun perin oli hävinnyt se. Niin siitä tulee sinne ikuinen riesa, että jos nää laitat sitten sen 70 siihen uuteen muoviin, niin sun ei tarvitse semmoista välittää ollenkaan. Sä voit vaan niinku laskea se vee ja luottaa, että se on koko talven, niin se jää siinä. Se toinen kanssa semmonen, että jos se pitää laskea kerralla kaikki se vesi. Tämän saman ilmiön takia, että jos sä niinku teet sillä tavalla, että sä jäädytteet aina niinku pieniä kerroksia kerrallaan, niin
Siinä käy sillä tavalla, että jos sä yrität jäädyttää uutta siihen päälle, semmoista paksumpaa kerrosta, semmoista niin monien sentin kerrosta, niin se vesi kulkeutuu sen edellisen jääkannen alle, se jääkansi nousee kellumaan, se halakiaa, siitä tulee semmonen epätasainen sitä jäästä ja sitä ei ikinä saa oikein kunnolla enää kuntoon. Eli joka vuosi uusi muovi ja laske kaikki vesi kerralla. Siinä on meikäläisen ohjeet. Yeah. No niin, se on Suomitti terve. Viikko sitten jäädytettiin ja nyt on niinku kolattu tyhjäksi tämä ja alkaa nyt laitojen tekeminen. Säät nyt ei ihan suosinutkaan, ei ollut niin kovat pakkaset kuin piti olla ja satoi lunta vaikka ei pitänytkään sattaa. Niin. Nyt tämä jääpinta on aika huono. Yleensä tää on niinku ihan huippu, kun se on jäätynyt ensimmäisen kerran. Mutta nyt se teettää vähän työtä, se pitää siis jäädyttää vielä pinnasta uusiksi. Ja lisäksi tämä ei ollut ihan täysin vielä jäätynyt pohjaan asti. Siinä on tulee vettä vähän jostakin ylös, mutta ei se mitään. Täällä voi sen verran olla, että nuo laidat laittaa. Eli laidathan mulla on tämmöistä vaneria, mitkä ruuvataan vaan tuohon runkoon kiinni. Ja muoviahan ei tässä tarvitse nyt säästellä, että siihen ei tulisi reikiä, koska sehän on kertakäyttöinen joka vuodelle. Joo, kyllä se ihan hyvä tulee vielä. Pikkusen teettää vaan töitä enemmän. No niin, lajat tuli näpättyä. Sopivasti löytyi lähestulkoon sopivan mittaista palasta, niin ei tarvinnut yhtään kertaa sahaa edes tarttua. Ne on ihan siistit nyt. Käyttöä varten vielä pitää näihin kulumiin tehdä semmoista vahvikkeet. Tämähän ei kiekkoa tällaisena kestä. Mutta siihen tuonne jos ne yksi lauta tueksi tuonne taakse, niin se riittää. Ihan kiva näköinen valoinen kaikki. Joo, seuraavaksi jäädytys. Pinnan kunnostamiseksi. Tämä on sen verran epätasainen tämä pinta nyt tällä hetkellä, että joutuu varmaan melko monta kerrosta heittää, mutta saapa nähdä mikä ne tulee. Kyllä sitä ennen pitkään ihan hyvä saada. Nyt on vähän liiankin kova pakkainen tuohon jäädytykseen, 15 asetta, niin saattaa olla, että jäätyy vähän liian nopeaa, mutta katsotaan mitä tässä tulee. No niin, se on Suomitti terve. Nyt tämä kaukalo olisi niinku valmis.
ekat luistelut tässä. Siellä on tosiaan laitoihin laitettu tämmöstä, onko tää nyt maatalousvaneeria, ohkasta, 4 millistä, 5 millistä. Nää on monta vuotta mulla ollut nämä samat. Ja semmonen iso levy on leity tommosiksi 20 sentin pätkiksi ja se kestää tuettuna jonkunlaista kiekon lätkytystä. Ja tästä jäästä tuli ihan hyvä nyt, kun mä muutama kerroksen sillä puutarhalle tulee vettiin tähän. Ja valot. Näistä tuli sitten loppujen lopuksi aika hieno. Jep, tyytyväinen pitää olla projektiin. Mulla olisi muutama vinkki tähän jäähuoltoon ja ylläpitoon. Ensimmäinen on semmonen vaikka, että tähän jäähän ei voi jättää mitään niinku päälle. Sillä että jos näin vaikka niinku illalla luistelet tässä tai jotakin teet, niin maalit, kiekot, mailat, kaikki pitää nostaa pois yöksi ja muuten jäätyy kiinni tuohon jäähän. Kevään puolella ne taas kerää auringosta energiaa ja ne sullaa sinne jään sisään. Eli aina kerää kaikki pois jäältä. Toinen vinkki voisi olla vaikka semmonen, että jos sattaa lunta, niin aina ennen kuin lauhtuu, käy kolaamassa tyhjäksi se kaukalo. Jos käy sillä tavalla, että tulee vesikeli ja siinä on lunta paljon päällä, niin se lumi sullaa siihen kaukalon jään pintaan. Niin se on hyvin vaikea sitten enää elvyttää se jää, koska se soho, jos ei sullaa päälle, tulee hyvin epätasainen ja semmonen huokonen jää. Niin se on vaikea tilanne. Itse asiassa semmonen vesikeli on oikein hyvä silloin, kun sen kaukalon kollaa tyhjäksi. Niin jos se käy vaikka pikkusen veellä se pinta, niin sitten kun se taas jäätyy, niin sehän on niinku ihan viimeisen päälle se jää. Jos se jää kun kulluu luistelusta, niin senhän voi aina jäädyttää uudestaan. Kaikista parhaan tuloksen saa sillä tavalla, että ensin kollaa isommat lumet pois, tai lumilingolla melkeinpä, sitäkin voi käyttää, mutta se lopputulos ennen sitä jäädytystä, se on aika tärkeä. Niin se kannattaa tehdä sillä tavalla, että harjata se lumi puhtaaksi lumeista, tai jää puhtaaksi lumeista. Ja sitten jäädytellä. Jos ei ole hirveän kova pakkanen, niin se pystyy jäädyttelemään kylmällä veellä puutarhaletkulla. Mutta silloin kannattaa vetää ohuita kerroksia. Kaikista parhaan tuloksen saa, kun käyttää lämmintä vettä, jopa kuumaa vettä. Silloin se uusi jääpinta tavallaan niin sullaa siihen vanhaan ja se myöskin se veen kuumuus tasoittaa niitä epätasaisuuksia siitä. Mutta se on vähän luksusta, että olisi kuumaa vettä niin paljon käytössä. Mulla ei ainakaan, mulla on sähkölämmitteinen talo, niin joutuu kylmällä veellä vettä, ettei boilerit ole tyhjänä koko ajan. Muita mielenkiintoisia juttuja, mikä tällä jäällä on, tai voi olla. Täällä pysyy juomat kylmä. Näin. Kelepaa hörpätä olut, kun on iso projekti tehty ja onnistui kyllä hyvin. Tämä valo on siistimpi kuin mitä mä kuvittelin. Jes. Laittakaa kommentteja videoon, jos haluatte. Jos jotakin kysymyksiä on, niin vastailen. Näin. Luistelemme siinä.